Saapin syöksyä, jossa vaikka kiittää kukkupalan muista kakkolmatena rankaan kautta. Karseessa tullaan johtoon muista kakkoisesti tuonne Madonna. Ja lopuksi saadaan tullaan muista kakkoisesti johtoon toisena tuonne Madonna. Ja maailmassa ei muista
tyyni. Tyyni pisti meidän kaikki kappimaan. Hattuloksen. Kaksi vuorokautta sen yllässä. Kotijoukkoja. Hieman siellä ruuhkaa on. Ensimmäisenä tulee sidottakin kamerikarneista. Jotta se on kolmasena. Bravo! Meillä on muita pitää. Takasora menee heti läksin ja törppäsin saverin aivan itsekin tuotteessa. Törppäsin saverin ulkopuolella heti kaksissa puolella. Kolmantena meillä on muut. Loppusorille tullaan heti kaksi johtaa aivan ulkopuolella. Törppäsin saverin maalissa ensimmäisenä heti kaksi. Thank you.